on kahvivieraana Heikki Lindevall, pitkän linjan yrittäjä, joka nimittää itsensä kehitysveturiksi. Tervetuloa Heikki. Kiitos. Niin kuin sanottu, sä oot pitkän linjan yrittäjä. Vuodesta 1982 olet toiminut yrittäjänä. Mitä kaikkea sä oot ehtinyt tekemään tuona aikana ja mitä teet nyt? No, Juvosen Jukka-Pekan kanssa, joka on nokialainen valokuvaaja, perustettiin yhdessä viestintätoimisto. Pidettiin sitä jonkin aikaa, sitten muutettiin Tampereelle, perustettiin mainostoimisto ja siinä vaiheessa me Jukka-Pekan kanssa, hän perusti studion ja minä perustin sen mainostoimiston ja sillä tavalla meidän tiet eros. Toki olemme jatkaneet ystävinä sitten sen jälkeen, mutta edelleen tässä niin yhteisiä kahvihetkiä vietetään. Ja perustin tosiaan Tampereelle mainostoimiston, sitten perustin Jyväskylään toisen toimiston ja sitten menin helsinkiläiseen mainostoimiston osakkaaksi. Eli olin 3 asunnon loukossa siinä ja näin meni 90-luku ja 90-luvun lopussa myin itse asiassa kaikki yritykseni, paitsi jätin tämän vanhan emoyhtiön sitten jäljelle ja rupesin vuonna 2000 tekemään sitten yritysvalmentajan tehtäviä, eli päädyin ihan ammattiin, eli siihen, mistä olin aina haaveillut, että pääsisi kouluttamaan pk-yrittäjiä. Ja nyt mä oon tehnyt sitä sitten 13 vuotta. Ja pk-yritysten kehittämishommia tässä muuttuvassa maailmassa yrittää löytää uusia juttuja. Eli käytännössä siis nyt viimeiset vuodet niin strategiasuunnittelua, markkinoinnin ja myynnin kehittämistä. Onko se just sitä kehitysveturin työtä? Sä nimität itseäsi kehitysveturiksi, niin mitä se ihan käytännössä tapahtuu tämän yrittäjän pakeilla se teidän yhteistyö? No ensiksi miksi kehitysveturi, koska se vaihtoehto olisi konsultti. Niin. Jos pk-yrittäjille menee sanoen, että nyt tulee konsultti ovesta sisään, niin pk-yrittäjä menee takaovesta pihalle tai aukaisee sen takaoven ja sanoo, että herra jatkaa tuosta saman tien ulos. No, sillä sanalla on kieltämättä kyllä semmoinen vähän ikävä ja kaiku. No, koska kehitysveturi kuvastaa kuitenkin sitä tehtävää, mitä varten mä oon olemassa. Eli autan sitä pk-yrittäjää kehittämään omaa liiketoimintaansa. Ja totta kai se tehtäväalue vaihtelee, koska joka ikisellä yrityksellä, vaikka sinne perusprobleemat on samantyyppisiä, mutta se, sanotaan nyt hienosti, viitekehys on erilainen totta kai, koska jokaisella yrityksellä on omanlaisensa asiakkaat, omanlaisensa tuotantotapa, omanlaiset toimintatapansa, omanlainen henkilökuntansa, omanlainen kulttuurinsa, omanlaisen historian, niin se vaikuttaa kaikki siihen, että miten se käytännössä on tehtävissä. Että tämä on aika luovaa puuhaa itse asiassa ja sen takia tämä on kai niin tavattoman mielenkiintoista. No, sä olet jäsenenä myöskin Suomen yrittäjien tulevaisuusvaliokunnassa. Kyllä, 3 kautta. Mitä se tulevaisuusvaliokunta tekee? Tulevaisuusvaliokunnan tehtävä on kun tulevaisuuden ennustaminen on pirun vaikea, mutta meidän tehtävä on katsella noin 20, jopa 30 vuoden päähän ja yrittää ennakoida, että mihin maailma kehittyy ja mitä se mahdollisesti vaikuttaa esimerkiksi Suomen yrittäjien toimintaan, minkälaisia palveluja sillä pitäisi olla perustuen siihen, että minkälaisessa maailmassa sitten pk-yrittäjät, kaikki 110-115 000 jäsenyritystä, niin minkälaisessa maailmassa ne toimii tulevaisuudessa ja miten se sitten niin pitäisi näkyä siinä järjestön toiminnassa. Toki meitä on 12 henkeä siellä kaiken kaikkiaan, niin eihän me nyt tietenkään, niin kun me ollaan kaikki yrittäjäpohjalta siellä liikkeellä, niin ei me mitään tulevaisuuden ennustajia olla. Että totta kai meillä käy siellä alustamassa viimeksi Mika Aaltonen, joka nyt on käsittääkseni Suomen tulevaisuuden tutkijoista ihan ykkönen. Meillä on hyvin tiiviit yhteistyösuhteet Turun yliopiston tulevaisuustutkimuslaitokseen, eduskunnan tulevaisuusvaliokuntaan, jossa Olli Heinonen on vakiojäsenenä, joka taas on siellä Turussa. Ja taas Olli käy meidän kanssa yhteisiä keskusteluja hyvinkin paljon ja erilaiset tulevaisuuden tutkijat. Tänään juuri tuli sähköpostiin viesti seuraavaan tapaamiseen elokuun puolessa välissä
jolloin me mennään USA-lähetystöön heidän innovaatiokeskukseensa tutustumaan. Eli se on tällaista tiedonmurusten poimimista, ja sitten me yritetään vetää niistä jotain johtopäätöksiä, että mitä se tarkoittaa toisaalta, niin kuin sanoin, järjestön toimintaa, mutta myöskin niin kuin miten me voitaisiin konkretisoida niitä näköaloja, joita on, niin eräänlaisiksi ohjeiksi tai ideoiksi tai suuntaviivoiksi pk-yrittäjille. Okei. Kerron muuten Bruce Oreckille terveisiä, kun meitä siinä lähetystöön. Hän kävi täällä meilläkin vieraana, kun poikkesi Nokialla. Okei. Mutta sulla on hirveän hyvä näkökulma. Sä näet toisaalta tätä pk-yrityskenttää sieltä järjestön katolta, jos niin voidaan sanoa, mutta varmaan ehkä se sellainen konkreettisin näkökulma tulee sieltä, kun sä näet hirveästi erilaisia eri toimialojen yrityksiä omassa työssäsi. Miltä, Heikki, sun mielestä niin kun pk-yritysten tulevaisuus näyttää nyt keväällä 2013? No juuri tällä hetkellä niin tietysti markkinat ovat hyvin epävarmat. Joka päivähän me luetaan irtisanomisista, YT-neuvotteluista, Euroopan ongelmista, USA:n ongelmista ja niin edelleen. Eli talouselämä on varsin turbulentissa tilassa. Ja kun emme päästä enää maailmaa pakoon tänne meidän pikkukotoseen Suomeen, me ollaan täällä yhtä lailla globaalin kilpailun murjomia kuin missä muualla tahansa, niin sitä kautta tietysti pk-yritysten tilanne näyttää vähintäänkin epävarmalta. Ja nyt kun Suomen talouselämän rakenteet on hyvin ketjuuntuneita, tarkoitan sillä sitä, että kun meillä on se perinteinen meidän paperitehdas, sen perässä on sitten Metso, joka tuottaa sinne palveluja, niin sen Metson perässä on satoja, usein jopa tuhansia pk-yrityksiä. Nyt kun se paperitehdas supistaa toimintaansa, Metso joutuu vaikeuksiin, niin kuin nyt on konkreettisesti joutunut, tai Pöyry tai mikä tahansa muu Metso, niin tämä ravintoketju menee poikki. Ja ne pk-yritykset menettää merkittävän määrän asiakkaitaan, siis monessa tapauksessa yhden ison tai kaksi isoa, niin kysymys kuuluu, mitä jää jäljellä. Ja jos mä nyt ajattelen esimerkiksi omaa työtä, niin kyllä mä hyvin usein on semmoisessa tilanteessa, että sinällään jo iäkkäitä yrityksiä pitää ikään kuin synnyttää uudelleen. Eli se on menettänyt asiakkaansa ja sitten ihmetellään, että kun on rautaa lattiat täynnä ja osaamista kyllä on, mutta kun sillä ei ole asiakasta. Sitten täytyy ruveta miettimään, mitä sillä samalla osaamisella voi tehdä jotain muuta kuin mitä on tähän asti tehty. Sikäli niin kuin tämä tilanne näyttää vähän epävarmalta. No ne ravintoketjun päässä olevat pk-yritykset on kumminkin merkittävin työllistäjä ollut Suomessa jo jonkun aikaa ja niiden ainakin pitäisi olla sitä myöskin nyt ja tulevaisuudesta, niin minkälaiset edellytykset sun mielestä työllistämiseen on pk-yrityksillä tällä hetkellä ja pitäisikö niihin jotenkin puuttua, pitäisikö ne parantaa vielä entisestään? 70 000 työpaikkaa on syntynyt pk-sektorille viimeisten vuosien aikana ja tulevaisuudessakin niin kyllä pk-sektori todella on se, joka tulee työllistään. Ja minusta se iso ongelma on se, että kun Suomi on perinteisesti ollut suurien yritysten maa, ja meillä on semmoinen kulttuuri, että me ajatellaan niin kuin aina isoja järjestelmiä. Se näkyy valtionhallinnossa, se näkyy kuntasektorilla, se näkyy myöskin yritysmaailman, ja lähinnä niin kuin yritysmaailmassa sitä kautta, miten poliitikot ajattelee. Poliitikot luo aina isoja järjestelmiä. Ja ammattiyhdistysliike sitten vielä yhtenä pelikumppanina tässä, niin on tottunut ajattelemaan kaiken suuryritysten maailman kautta. No jos mietitään nyt sitten sellaista yritystä, joka työllistää tuhansia, ja sitä työlainsäädäntöä, sitä asenneilmastoa, siihen liittyvää lainsäädäntöä ja säännöstöä, ja sitten se pitäisi viedä sinne 7 hengen konepajaan, jonka maailma on täysin toisenlainen. Ne säännöt eivät vaan istu siinä. Ja tämä tekee tästä niin kuin pohjimmiltaan hyvin vaikeaa. Et työelämä on hirveän jäykkää. Meillä on toki paikallisen sopimisen mahdollisuus, mutta edelleen meidän niin kuin tämä joustovara on toivottua pienempi. Toisaalta taas sitten, mitä miettii näitä paljon julkisuutta saaneita veromuutoksia, mitä nyt valtiovalta on tehnyt, niin niiden vaikutus, reaalinen merkitys PK-sektorilla, jossa 98% meidän yrityskannasta, joita siis kaiken kaikkiaan on 263 000 kappaletta, jos jätetään maanviljelijät pois,
niin siitä on 98% mikroyrityksiä, siis alle 10 henkeä työllistäviä, ja sitten tästä 98% vielä, niin 163 000 on kaltaisia ne yksinyrittäjiä, partureita, juristeja, konsultteja, erilaisia toimijoita, kauppiaita edelleen, niin ne verohelpotukset, niin mitä nyt on saatu, niin ne ei kyllä vaikuta käytännössä tuon taivaallista täällä PK-sektorilla, että me ei olla kyllä mitään osinkomestareita, että se on, että me saadaan nostaa hyvä, jos yhtään osinkoja, niin ne on marginaalisia lukuja, ei puhuta mistään 10 000, siis tavalliselle kuluttajalle niin ei tämä pienyrittäjän maailma ole oikein auennut, koska se julkinen kuva syntyy menestystarinoiden kautta. On hienoa, ehdottoman hienoa, että meillä on Vincitin kaltaisia menestystarinoita tai mitä meillä nyt on näitä menestystarinoita, mutta ne vääristää sitä kuvaa siitä arjesta. Jos siitä 163 000 joka 4. yrittäjä ansaitsee noin 1 500 € kuukaudessa, niin tätä ei edes usko kukaan, mutta näin se tilastollisesti on. Eli ollaan niin kuin köyhyysrajan alapuolella, koska siellä on niitä niin sanottuja pakkoyrittäjiä. Ja tämä on niin kuin tilanne, että tämä yrittäjyyden arki ei ole oikein auennut tavalliselle ihmiselle. No mua vaivannut aina yrittäjänä myöskin pitkään toimineena, niin justiin tämä asia, mitä sä liippasit, eli tuntuu siltä, että aina yritykseltä penätään kasvua, kehittymistä. Mä totta kai ymmärrän sen. Siis on tärkeää luoda kasvutarinoita ja saadaan täältä kenties syntettyä vientiä ulospäin. Mutta eikö nämä 163 000 yrittäjää, niin sehän työllistää kuitenkin vähintään 163 000 päätä plus jotakin muuta. Niin, mä nyt sanon oman mielipiteeni, vaikka ei varmaan tässä roolissa pitäisi, mutta mun mielestä niitä yrittäjiä ei arvosteta tarpeeksi. Oletko samaa mieltä? No, kyllä, toki joo, koska se, että 163 000 ihmistä on kuitenkin työllistänyt itsensä sen sijaan, että olisivat mahdollisesti sitten työttömyyskorvausta nostamassa, niin kun työttömyyskorvausta nostaisi, joka tietysti on hyvä, että sellainenkin tukijärjestelmä on olemassa, mutta se on kulu, kun taas itsensä työllistävä ihminen tuottaa verotuloa, niin siinä mielessä niin kuin kansantalouden kannalta merkityksellisempää. Ne inhimilliset tarinat siellä takana on sitten aivan toinen story. Just. No, niin kuin sanottu, sä näet paljon erilaisia yrityksiä ja mä ainakin luulisin, että siellä on kuitenkin tietynlaisia samankaltaisuuksia, niitä haasteita, ehkä ongelmia. Jos sun tarvitsisi kehitysveturin silmin nimetä 3 keskeisintä kompatuskiveä PK-yritysten toiminnassa, mitä ne on? No kyllä aina ensimmäisenä tulee mieleen se sama, minkä yrittäjät itsekin tutkimuksissa ilmaisee, että markkinointi on ongelma. Eli markkinointimyynti, että saadaan riittävästi painetta tuonne markkinoille ja mennään asiakkaisiin. Että meillä on hyvin tuotantosuuntautunut kulttuuri ollut perinteisesti, johtuu osittain siitä suuryritystä maailmasta myöskin. Mutta se markkinointimyynti on ihan mielestäni ehdoton ykkönen. Toinen on sitten tietynlainen tavoitteellisuus, eli niin kuin kyky asettaa itsellensä tavoitteita, enkä nyt tässä tarkoita sitä, että aina pitää kasvaa. Kasvu on hyvä asia, kansantalous tarvitsee kasvua. Ja sikäli niin kuin PK-yritystenkin tietysti pitäisi pyrkiä kasvuun, mutta ainakin niin kuin sillä lailla tavoitteellisesti toimia, että se tulevaisuus ostetaan. Että saadaan se tulevaisuus ja se edellyttää, että on jotain tavoitteita, että se ei ole pelkkää niin kuin puhastelua päivästä toiseen. Ja 3. iso asia on sitten tämä kurinalaisuus tässä toteutuksessa, että meillä on yritysmaailmassa vähän turhan paljon niin kuin hyviä suunnitelmia, mutta vähän hyviä toteutuksia. Ja tämmöinen niin kuin kurinalaisuus tavoitteiden saavuttamisessa niin on aika iso ongelma itse asiassa, että kyllä niitä varmaan munkin avustuksella syntyneitä suunnitelmia niin valitettavasti on päätynyt sinne hyllyyn ja ne ei kyllä siellä kassavirtaa lisää siellä hyllyssä, ei yhtään. Kyllä
kassavirta ja tulevaisuus syntyy vain tekemällä. Ja siinä meillä täytyy olla kurinalaisuutta. Siitä toivoessa sä oot Heikki paluumuuttaja Tampereen vuosien jälkeen oot taas nokialainen. Tervetuloa takaisin. Kiitos, kiitos. Minkälaisin silmin sä katselet vanhaa kotikaupunkias tällä hetkellä ja sen kehittymistä? No tietysti mä lähdin 28 vuotta sitten niinkin hirvittävän kauas kuin 15 kilometrin päähän Tampereen. Joo, toki Nokialla on poikennut, kun täällä sentään on vanhoja ystäviä, mutta niin onhan tietysti keskusta-alue jo sinällään muuttunut ja siitä varsinkin reuna-alueet, että Harjuniitty, jossa aikanaan asuin, asuin silloin metsänlaidassa. Nyt samainen Västäräkin polku on keskellä valtavaa omakotialuetta, Samoinalisen alue. Nokia on sillä tavalla, ja tuntuu, että kaupunki jatkuu Sorvaan asti. Ja sillä tavalla niin kun muutos on ollut iso ja positiivinen muutos. Mutta ehkä isoin muutos on varmaankin, ainakin nokialaiset tämän viikon aikana, minkä tässä nyt on ehtinyt asua viittaavat siihen, että tämä ilmapiiri on niin kuin muuttunut. Että mä lähdin aika lailla nukkumalähiöstä ja tällaisesta vähän näivettyneestä. Ja tietysti silloin elettiin poliittisestikin toisenlaista aikaa. Että semmoinen näivettynyt ilmapiiri, hyvin semmoinen pysähtynyt ilmapiiri oli jollain lailla niin kuin Nokialla vallitseva, mutta nyt on nokialaiset alkaneet kertoa mulle, että otapas nyt ne historian lasit pois päästä siellä katsella tätä kylää niin kuin tämmöisenä aktiivisena ja osallistuvana yhteisönä. Ja siinä mielessä tietenkin, totta kai tämä ympäristönmuutos on luomia vaikuttaa. Ja totta kai tänne on muuttanut valtavasti ihmisiä, jotka sitten käy muuallakin töissä kuin pelkästään Tampereella ja Nokialla. No, mitä Heikki Lindeval tekee silloin, kun kehitysvetori pannaan parkkiin ja on vapaa-aikaa? Lähtee huomenna Turkkiin pelaan golfia ystävien kanssa. Golfi on sulle tärkeä ja rakas harrastus ja henkireikä. Joo, siis kesällä niin golfaillaan ja vietetään aikaa sillä tavalla ystävien kanssa. Sehän on loistava tapa olla ihmisten kanssa. Ja talvisaikana sitten pistetään sukset alle ja yritetään sitten nauttia luonnosta ja yritetään pitää tätä valitettavasti pikkuhiljaa ikääntyvää roppaa kunnossa. Kiitos Heikki, kun poikkesit ja hyvää golfkesää. Kiitoksia.